Nyt se on päällä. Terve, me ollaan Samilla. Minä ja Sami. Kello täällä. Kello on 11:30. On keskiviikko. Keskiviikko ja kello on yöllä 11:30. Niin, tossa on se muus näyttö. Tässä on se mun vanha näyttö. Sieltä ankka. Ja sitten tossa on se mun uusi näyttö, joka on jättimä ja mahtava. Hetki. Sellainen. Joo. Ja mitäs? Banskua. No se äsken bansku. Mäkin sen banskun. Tänne oli mun kesäkuntoon treenin toinen päivä. Ja paikat on ihan paskana. Meanwhile, itse nukkuin ja olin konnella ja söin. Itsekin söin kyllä aika urakalla. Mutta niistä pitää syödäkin. Mä sinänsä hävettäkö semmonen terveellisellä panniksukulassa. Niin, on se nyt aika säilyttävä. Mutta joo, ihan siriisli, niin... Niin. Väsynyttä. Sitten ei, mä nukkuin. Mä selitän tän nyt tässä. Mä menin mun sängylle makoilemaan joskus kello 6 tänä iltapäivällä. Mä ajattelin, että mä vähän tässä leputan mun silmiä. Sitten mä tietenkin nukahin. Sitten mä heräsin. Mä katsoin kelloa vitu väsyneenä. Ja se on 8 aamulla. Mulla on 10 herätys huomenna, niin mä ajattelin, että mä vielä jatkaa unia. Sitten mä rupesin tarkemmin miettiä sitä kelloa ja mä tajusin, että ei vittu, 8 illalla. Ja nyt mä en väsytä yhtä. Mäkin nukkuin tänne päikkärissä, mutta mä oon silti ihan exhausted. Vielä pitäis räättää. Juu. No, onneksi on muuten huomioon se 10 aamu. Mulla on. Mä voin melkein jää pitemmäksi jakkaa tänne, jos sä jaksat tuolla. Mun pitää herätä 6.30. Hyi. Onks ollut tänne, tai siis tällä viikolla ollakka koulussa? Koska tiistai näin maanantaina ei ollut ja eilen mulla oli liukas. Eikö tänään mulla oli liukas rata-ajo? Koska sä saat muuten kortin? Mä joskus 3 viikon päästä, kun mä oon ajanut tarpeeksi niitä ajot, niin haluatko pitää väliä? En, mutta mä pien sille. Niin tosiaan, niin kuin mä viime vlogissa jo uhkailin, niin mä kävin parturissa tänne. Mä kävelin sinne parturiin. On nyt päin vittua, mutta mä kävelin sinne parturiin ja kysyin, että olisiko aikoja tänne. Ja sä sanoit, että jos jäät nyt heti, ja mitä sanoit, että joo, mulla on uudet hiukset. Kelle sä kävit? Grinis. Joo, itellä on pahat traumat sieltä. Se joskus leikkasi mulle ja... No, mulla se muistutti pyöräilykypärä. No, mulla se teki ihan good job, mutta niin... Kun sanoin, niin nyt ne on ihan päin vittua. Mä tykkäsin semmoista partureista, jotka... Niin on tottunut siihen, että pojillakin voi olla vähän pitempi malli ja sitten ne pystyt osaa leikata niinkö jos poika haluaa säilyttää periaatteessa sen vähän pitemmän mallin ja sitten se ei kuitenkaan osaa leikata sitä. No en mä käynyt sillä kuin kerran. Kyllä se joskus kävi jotta raitoja sun muuta, niin tuli ihan hyvä jobi, mutta... Miksi tätä tapahtuu niin usein näissä blogissa? Vähän kesityksiä, mutta niin! Mä vaan toivon, että teidän Kriniksen omistajat tuu ikinä näkemään tätä vlogia. Sitä saa toi. Mutta joo. Niin kuin mä striimissä näytin yksi yö tätä ihanaa lehteä. Siis mä nykyään se niinku luoskelee kiltan lukemisiksi. Tai no ei tää nyt oo kello lukemista, oo katon näitä kuvia, oota mä etin niitä. Mä kuvaattan jotenkin niinku semmosia. Tulee uni hyviä silleen. Oi, miten ihana. Mä näin äsken tuolla joku vitu herkullisen jätkä, se oli se. Mä näin sitä vilahuksen.
Hyi nainen. Naisia hyi. No, siellä. Ja tota, joo, täällä on sitten semmosia jätkävettä sykkeelle ruokavinkkejä, että kuinka syö mahdollisimman paljon. Ja niin, että sitä läskiä tulee hirveesti. Ja... Tossa siis mä kysyn sulta... Uimapuku. Tossa on vasemmalla. Joo, mä kysyn sulta ihan vakavasti. Ootko katotta? Vittu, joku sikaaniska nyt sieltä tänne. Ei. Tämä on se reeni, mitä mä nyt teen, tää teepaitari, niin tuolta mun pitäis näyttää niinku... Haluaisitko sä oikein näyttää tommoset, että sun kädet näyttäis tuolta? Jos sä kuvitella sun kasvoja tuolta. En mä ehkä ihan noin leviä halua olla, mutta kuitenkin vähän semmonen, että mun teepaita ei oo semmonen liru niinku haamun kaapu, joka vaan lepää mun päälle. No siis mulla on niinku mun käsivarat ihan hirvittävät, mutta mä oon niinku tehnyt jo sopimuksia sen kanssa. Arsk! Arskahan se siinä. En mä mikään supermöntti halua olla. Supermummo. Mummo, joo. Tossa on sitä asennetta. Oh, vittu, kaatokka mikä. Muin pitää syy. Joo. Kyllä. Tosiaan tämä on tämä Muscle and Fatness-lehti, mistä on streamissa mainittu. Siellä... Tossa on sitä läskin lisää. Mä oon toivon, että se maistuu hyvältä. Ja se on ravintolisää ja se on vaan proteiinia ja se on ihan suositeltuakin. Se ei ole mitään taikapulveria, mitä kaikki monet väärinkäsittää. Se on ihan... Sulla tulee sivuvaikutuksena... Kuolema ja... No itsemurha, ja... itsemurha ensimmäisenä varmaan. Niin, no joo, sen jälkeen impotenssi. Niin. Se ei voi kohden huolelta, ei sitä. Joo, kello on tosiaan tuon verran ja huomenna koulu, että mä nukkun huonosti. Eli välittä kuin levottomat jutut. Levottomat ja nyt levottomat. Turpa kiinni. Se on ihana. Ah, mä olisin niin öljytetty. Okei, en haluais. Nyt saa riittää. Muskeli ja lihavuus. Ei, ei. Tommasella ei oikein. Niin. Onko meillä mitään aiheellista enää sanottavaa? Hei, tästä me kukaan edes vielä tiiä. Meillä on tää uusi. Äänitettiin, tai pojat äänitti uusimman biisin tällä ja kyllä siitä huomasi, että jälki oli aika erilaista. Juu. Vertaa vaikka, no ihan mihin tahansa muu. Mä kuuntelin Minä on Mauri ja Minä on mies. Sitä kun vertaa niin kuin tällä millä äänitetty. Toisaalta se Minä on Mauri, se on semmonen klassikko, että se on ihan sama millä se on äänitetty. Siinä on... Missä oli huono? Liekan metillä sinä ollaan se laatu ihan hirvittävä. Niin, ja juntit kaupungilla. Ei, sinä on niin paha. Ei. Mutta joo, olisiko tässä ennen mitä muuta? Näistä blokkeista. Jos me innostuttaa näitä tekemään, niin sittenhän... Jos me kaikki innostuttaa ja me pistetään samalle kanavalle, niin... Siinähän voi olla se, että niitä videoita tulee vituusti. Jos kaikki tekee samalla kanavalla. Mutta ei näitä kenenkään pakko ole kahtua. Mutta en mä usko, että mulla tulee niin mitään kovin massiivista intoa tähän. Mistä tää kahtuu? Ajattelin, että mä tekisin joskus ehkä jopa päivittäin. Niin. Kenties. Olisiko tää tässä? Joo, tää on siis Roden NT1, jos joku kysyy, koska en jaksa vastata kommenttiin, kun kysyy. Niin. Äänikortti on tommonen sonarimmeen peli tulee. Sanotko sä tätä hyvästi? Joo. Sanoitko sä sen nyt? Mä syytän hyvästi.